Mitä teet? Ei kuulu sulle. Miksi sä voikin näyttää mulle, mitä siellä tietokoneella on? No, koska mä en saa näyttää, mitä täällä on. Iso veikka, please. Mä en saa Sanat jotain siellä. Lupaan nyt heti perjantaina, mä kerron ekana sulle, mitä täällä on. Kipeä iso. No niin, mä menen nyt vessaan. Okei. Ja Vertti, mä en oo mikään idiootti. Mä tiedän, että sä et päästä sinne koneelle. Sä et tule ikinä tietää sitä sanaa. Tiedänpä, siinä on vaan, mä tiedän vaikka mitä sanoit. Siinä on 4 kirjaa. Siltä. Älä sitten yritä niin monta kertaa, että se menee lukkoon. M-I-L-F. Ei mukavaa päivää katsoen. Tervetuloa toimistopoikien kanavalle. Toimistopoikien? Joo. Ei oo todellista! Siinä se on! Online kiusaamista! Kiinni se! Nappi ei! Iso Veikka, mikä toimistopojat on?